No niin, terve kaikille. Mun nimi on Mikko Nykänen ja mä toimin Työterveyslaitoksella tutkijana. Ja nyt tämän seuraavan 5 minuuttisen aikana niin käydään läpi vähän kahta aihetta. Ensimmäinen niistä on haitallisen työkuormituksen torjunta, toinen on työn vaarojen havainnointi sillä omalla työpaikalla ja oppilaitosympäristössä. No, kysymys kuuluukin siitä, että miksi on tärkeää tunnistaa näitä oman ammattialan fyysisiä kuormitustekijöitä. No, se on lähtökohtaan siinä, että kun ne tunnistaa, niin ne pystyy huomioimaan omassa työskentelyssä. Ja tällaista haitallista työkuormitusta voi torjua työpaikalla, esimerkiksi kiinnittämällä huomiota työergonomiaan ja myös vapaa-ajalla. Liikunta ja lepo on hyviä keinoja siihen ja tietenkin myös sopiva ravitsemus. Jotta me tunnistetaan sitä fyysistä kuormitusta tuottavia asioita, niin on tärkeää vähän niin kuin käydä ensin tästä listaa läpi, että millaisessa tilanteessa sitä voi syntyä. No, usein ammattialalla työskentelyyn, oli ammattiala mikä tahansa, niin se voi liittyä tällaisessa hankalissa työasennossa työskentelyyn, jatkuvaa istumista. Se jatkuvaa istumista tietysti on usein myös vapaa-ajalla. Sitten jos mietitään työskentelyä esimerkiksi teknisillä aloilla, niin usein siellä saatetaan työskennellä jatkuvasti kädet olkapäiden yläpuolelle kohotettuna. Tässä on esimerkiksi ajoneuvoasentajan työssä, työhön liittyy paljon tätä, eli myös muihin asennustyöihin. Mutta myös hoitoalalla usein on sellaista työskentelyä erilaisissa tilanteissa, jossa ne kädet on tosiaan niin kuin kohotettuna olkapäiden yläpuolella. Ja melkein kaikenlaisilla ammattialoilla siirretään erilaisia taakkoja, nostetaan niitä, niin nämä on sellaisia tilanteita, missä voi syntyä haitallista fyysistä kuormitusta. Ja jatkuva seisominen, jos on ihan toistuvaa työpäivän aikana seisotaan jatkuvasti, niin siinä voi syntyä myös haitallista fyysistä kuormitusta. Ja erilaiset selän kumarat ja kiertyneet ja taipuneet työasennot, niin ne on myös asioita, joissa kannattaa kiinnittää huomiota sen työergonomiaan. Ja sitten tällainen toistotyö, missä sama työliike toistuu jatkuvasti, niin niissäkin voi sitten tulla sitä kuormitusta. Mutta kaikki nämä tilanteet, mitä tässä on nyt lueteltu, niin on sellaisia, joihin voidaan työergonomialla ja sitten sillä omalla työskentelytavalla niin pystytään torjumaan sitä fyysistä kuormitusta. Seuraavaksi vähän tämän jälkeen ruvetaan pohtimaan, että millaisia ne keinot voisi olla. Ja tässä kohtaa voidaan pysähtyä hetkeksi miettimään, että millaisia esimerkkejä oma ammattialan työstä voisi tulla mieleen, joissa esiintyy näitä tässä luettelossa liittyviä asioita, eli millaisessa työtilanteessa sillä omalla ammattialalla esimerkiksi voi esiintyä hankalia työasentoja, millaisessa työtilanteessa on esimerkiksi erilaisten taakkojen nostamista tai siirtämistä. No tosiaan, miten tätä haitallista työkuormitusta voidaan sitten torjua? No, lähtökohta on siinä, että oikeastaan maalaisjärki on hyvä lähtökohta miettiä sitä, että miten se työ voidaan suorittaa siten, että se on sujuvaa. Kannattaa kiinnittää huomiota työskentelyasentoon, pyrkiä löytämään sellainen tukeva työasento, jossa työskentely tuntuu sujuvalta. Tärkeää on käyttää oikeaa nostotekniikkaa, kiinnittää huomiota siihen istuma-asentoon esimerkiksi toimistotyössä, jossa istutaan paljon. Käyttää asianmukaisia työvälineitä ja erilaisia apuvälineitä esimerkiksi nostoihin, ja käyttää nyt työ- ja aputasoja, joihin voi laskea työvälineitä. Tässä kohtaa kannattaa tosiaan pysähtyä ja miettiä sitten esimerkkejä oman ammattialan työstä, eli millä tavoin omalla ammattialalla on ohjeistettu sitä nostotekniikkaa eri tilanteissa, millaisia työvälineitä oman ammattialan työssä on käytettävissä, joilla voidaan sitä haitallista työkuormitusta torjua, ja sitten mitä nostovälineitä on käytössä. Ja vinkkejä esimerkiksi tähän nostotekniikkaan, että mikä on oikea nostotekniikka, miten niin kannattaa nostaa, jotta torjutaan sitä haitallista työkuormitusta ja ennaltaehkäistään tapaturmia, niin löytyy esimerkiksi tuolta www.smartmoves.fi-sivuilta. Hyviä vinkkejä sieltä. Samoin tuohon istuma-asentoon, että millainen on tukeva ja hyvä istuma-asento. Näihin löytyy tosiaan tarkempaa tietoa sieltä ja kannattaa käydä tsekkaamassa ja vähän tutustua, että mikä on se niin kuin hyvä toimintamalli näissä?
Lisää vinkkejä vielä tässä vähän muutamia. Eli on tärkeää siellä omassa työympäristössä varmistaa se, että on riittävästi valaistusta sen työskentelyyn, jotta se näkyvyys on riittävä. Ja ihan tällainen perusasia, eli työympäristöä kannattaa järjestellä niin, että ne työvälineet tavarat on helposti saatavilla. Eli ei tarvitse lähteä hakemaan sitten kesken työn työvälineitä jostain kauempaa, vaan ne on siinä helposti saatavilla esimerkiksi asettamalla ne erilaiselle aputasolle tai pöydälle siihen viereen. Siisteys on tärkeä asia sen työn sujuvuuden kannalta. Ja sitten jos työskennellään istualteen pöydän ääressä, niin pyrkiä siihen, että se istuimen korkeus ja pöydän korkeus on säädetty siten, että se on mahdollisimman ergonomista se työskentely, eikä tarvitse kumarassa työskennellä. Selkätuki on tärkeä tuolissa, ja nämä on asioita, joista voi myös ottaa asioita puheeksi työnantajan kanssa, jos tuntuu siltä, että ne työympäristön järjestelyt, niin kuin istumit ja pöydät, ei tue sitä omaa ergonomista työskentelyä. Niistä asioista voi käydä vähän keskustelua, että olisiko mahdollista sitten miettiä tähän omaan työhön niin erilaisten apuvälineiden hankintaa. Nämä on sellaisia asioita, joista työpaikalla sitten käydään yhteistä keskustelua ja mietitään, että onko mahdollista toteuttaa hankintoja jollain aikavälillä. Ja sitten toi on tärkeistä, ei ole yhtään niin oikeastaan niin kuin korostaa liikaa, on se, että toi palaudutaan työtauolla ja työpäivän jälkeen. Tärkeää niin nimenomaan hakea vastapainoa sille työlle, venytellä, verrytellä ja huolehtia sopivasta ravinnosta. Palautuminen on tärkeää. Tässä kohtaakin voi hetkeksi pysähtyä ja miettiä, että millaisia keinoja sillä omalla ammattialalla olisi niin hyvä ottaa käyttöön, jotta tätä työtä pystytään tekemään vähän sujuvammin. Sitten oikeastaan tämän haitallisen niin työkuormituksen torjuntaan niin viimeisenä asiana niin halusin korostaa tätä fyysisen kunnon merkitystä siinä omassa ammatissa toimimiseen. Eli kun me puhutaan siitä, että kuinka paljon millainen työn kuormittavuus on, niin se oikeastaan tulee siitä, että millainen meidän suorituskyky työntekijänä on versus sitten ne työn kuormitustekijät. Eli siihen omaan suorituskykyyn työssä vaikuttaa muun muassa liikunta ja elintavat. Eli että se oma fyysinen kunto on riittävä siihen työn toteuttamiseen. Se hyvä fyysinen kunto nimenomaan tukee sitä työssä suoriutumista, helpottaa työskentelyä ja sitä kautta se lisää hyvinvointia myös sinne vapaa-ajalle. Eli energia riittää myös erilaisiin vapaa-ajanharrastuksiin, kavereiden kanssa olemiseen, perheen kanssa olemiseen, kun se fyysinen kunto on riittävä sen työn toteuttamiseen. Eli sellainen itseään kiinnostava ja sopiva liikunta, niin se on ehdottoman tärkeää myös sen työkykyisyyden kannalta. Toinen aihealue, joka tähän verkkoluentoon liittyy, on tämä työn vaarojen havainnointi. Eli nyt siirrytään vähän tuosta työn haitallisen fyysisen kuormituksen torjumisesta sitten vahvemmin tapaturmien ennaltaehkäisyyn. Ja tässä on ihan sama asia, eli ne oman ammattialan työhön ja työympäristöön liittyvät vaarat on tärkeä tunnistaa, jotta niitä voidaan torjua. Ja lähtökohtahan tässä on se, että työturvallisuus on osa ammattitaitoa. Se kuuluu ihan siihen perusosaamiseen. Ennen kuin mennään tarkemmin tuohon vaarojen torjumiseen, niin oikeastaan on hyvä ihan lyhyesti todeta se, että mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan työhön liittyvällä vaaralla. Eli se on asia, mikä tahansa asia, joka voi aiheuttaa ruumiillista tai henkistä haittaa työssä. Ja kun me puhutaan työhön liittyvästä vaarasta, niin se voi vaikuttaa äkillisesti, esimerkiksi työvälineen aiheuttama tapaturma, liukastuminen tai putoaminen, tai sitten hitaasti, eli esimerkiksi käyttämällä väärää työasentoa tai altistumalla jollekin kemikaalille siinä työssä. Tässä on esimerkkejä mahdollisista työhön liittyvistä vaaroista. Nämä tietenkin vaihtelevat ammattialoittain, mutta tätä voidaan tällainen karkeasti jakaa erilaisia, että työhön liittyviä vaaroja on tapaturmavaarat, kemialliset ja biologiset vaarat ja mahdollisesti muut terveys- ja turvallisuusvaarat. No ollaan käyty nyt tässä vähän läpi sitä, että mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan työhön liittyvällä vaaralla, niin syvennetään vähän tällaisen turvallisuuskävely-nimiseen asiaan. Ja
Tämä turvallisuuskävely on sellainen toimintamalli, jota usein toteutetaan työpaikalla osana sen työympäristön ja yrityksen kehittämistä. Nämä turvallisuuskävelyt tarjoavat henkilöstölle mahdollisuuden vaikuttaa työpaikan yhteisiin asioihin. Ja näiden tarkoituksena on tehdä havaintoa työympäristön turvallisuudesta, tunnistaa mahdollisia epäkohtia ja sitten laatia kehittämisen ehdotuksia. Näitä turvallisuuskävelyitä tehdään eri tavoin työpaikoilla. Toteuttajana voi olla esimerkiksi työntekijät, esimies tai se työsuojeluhenkilöstö. Tämä turvallisuuskävelyn toteutus menee oikeastaan lähtee siitä, että ensin tehdään ennakkovalmistelut, eli mietitään, että mikä se reitti siellä meidän omassa työympäristössä on, mitä kohteita me käydään läpi turvallisuuskävelyn aikana. Sen jälkeen toteutetaan se, eli käydään se reitti läpi, arvioidaan näitä kohteita se reitin varrella, kirjataan huomioita ja ehdotuksia, ja sitten tämän turvallisuuskävelyn jälkikäteen käydään läpi ne tulokset, ja huolehditaan korjauksista ja sitten välitetään viestiä eteenpäin niistä omista havainnoista. Eli hyvin tämmöinen, niin kuin, tämä on tällainen hyvin kuvausten turvallisuuskävelyn toteuttamista, mutta tässä ne pääkohdat on. Mitä sitten kun me toteutetaan sitä turvallisuuskävelyä, niin mitä me voidaan havainnoida? Me voidaan siis tosiaan havainnoida järjestystä ja siisteyttä, eli tukeeko se sitä sujuvaa työskentelyä, liikkumisturvallisuutta, Onko erilaiset kulkuväylät esteettömiä? Jos on esteitä, niin voidaanko ne poistaa? Onko koneiden ja työlaitteiden ja työvälineiden työturvallisuus asianmukaisella tasolla? Miten paloturvallisuus on järjestetty? Miten työergonomia tilanne vaikuttaa olevan? Vai voidaanko mahdollisesti kirjata siihen liittyviä huomioita? Ja sitten nämä ihan yleisesti myös muut työympäristöaltisteet, eli melua, valaistusta ja onko lämpötila sopiva, tukeeko se sitä sujuvaa työskentelyä, sähköturvallisuus myös. Eli tavallaan lista on pitkä ja tämä tietysti pikkasen myös riippuu siitä oman ammattilan työympäristöstä, eli millaista työtä tehdään ja millainen se työympäristö on. Tässä on vain esimerkkejä. Ja niin kuin tuossa aiemminkin vähän heti vinkkiä pienen pohdintatehtävään, niin tässäkin ohjaisin toteuttamaan tällaista turvallisuuskävelyitä, että voidaan toteuttaa siinä, joko siinä omassa oppilaitosympäristössä tai sitten sillä työharjoittelun aikana työpaikalla. Ja näistä tietysti sovitaan ensin sitten opettajaesimiehen tai työpaikkaohjaajan kanssa. Turvallisuuskävely on silleen melko suoraviivaista toteuttaa ja sen avulla tosiaan voidaan löytää asioita sen oman työympäristön kehittämiseksi. Ja viimeisenä asiana tosiaan haluan mainita tästä ammattiosan työkykypassista, joka on monissa oppilaitoksissa käytössä. Sitä kannattaa tiedustella oman oppilaitoksen opetus- ja ohjaushenkilöstöltä sen suorittamismahdollisuuksia. Eli työkykypassi on sellainen toimintamalli, että saat sen suoritettuasi tällaisen merkinnän tutkintotodistukseen. Ja se osoittaa nimenomaan työnantajille siitä, että olet kiinnostunut huolehtimaan itsestäsi ja omasta työkyvystäsi, ja tämä osaltaan vahvistaa sitä omaa asemaa myös työmarkkinoilla. Ja samalla vahvistaa taitoja ja tietoja keinoista huolehtia omasta terveydestä ja hyvinvoinnista työuraa aikana. Tästä lisätietoa löytyy esimerkiksi tuolta www.alpo.fi. Mutta tässä tämä koko paketti oikeastaan aiheena oli työskentelyn sujuvuus, työn haitallisen kuormituksen torjunta ja työn vaarojen havainnointia. Kiitos kaikille ja hyvää jatkoa.